tarjousneuvos Paukku täällä taas. Hyvää päivää. Tänään ollaan messukeskuksessa ja mä sain kutsun Hiltin tällaiseen tapahtumaan. Jos oikein ymmärsin, niin saattaisi olla mahdollisuus päästä testailemaan vähän Hiltin uutuustuotteita, mutta lähdetään selvittää, että mistä tässä on niin kuin kyse. Täältä löysin toimitusjohtaja Jyrkin. Terve Jyrki. Terve. Tervetuloa Hiltin innovaatiopäiville. No kiitos. On ihan mahtavaa olla täällä tämmöisessä Insight-tapahtumassa mukana teidän kanssa. Voitko vähän kertoa, että mikä tää on tää homman nimi täällä tänään? Joo, siis meille tietysti innovaatiot ja innovaatioilla johtaminen on tosi tärkeää yrityksenä ja tietysti panostetaan siihen paljon myöskin taloudellisesti. Eli yrityksen tasolla puhutaan 250-300 miljoonasta vuosittain. Ja toki jos tekee tämmöisen panostuksen sinne tuotekehitysrautapuolelle, niin sitä pitää sitten seurata jonkunnäköiset koulutustapahtumat myöskin henkilöstöllä. Eli siis olet täällä tänään nyt sitten todistamassa sitä, miten me koulutetaan meidän henkilöstö 2 kertaa vuodessa näihin uutuustuotteisiin. Jes, eli 2 vuodessa on tämmöinen, onko sama setti vai niin kun, totta kai aina uudet tuotteet sitten vaan mukaan vai? Joo, eli siis tehdään 2 kertaa vuodessa tämä niin sanottu innovaatiopäivä ja sitten kerran vuodessa sitä innovaatiopäivää seuraa myöskin tämmöinen meidän kick-off-tapahtuma. Eli huomenna meillä on sitten firman koko henkilöstön kick-off vuoteen 2019. Kesällä on pelkät uutuustuotteet, mutta sitten keväällä meillä on aina myöskin sit pienet juhlallisuudet. Yleensä hyvin menneiden vuosien jälkeen. Niin. Sehän on hyvä tapa aloittaa vuosi. No, on ja siis on se meillä aina. Kuitenkin työskennellään 250 henkilöä aika lailla irti toisistamme. Suuri osa työskentelee kotoa. Eikä sinänsä näe läpi vuoden, niin on se mukava nähdä ainakin kerran vuodessa aina. Kaikki kollegat samassa tilassa. Aivan. Ja täytyy sanoa, että mä oon ollut teidän asiakkaanakin, niin aika siistiä, että te oikeasti myyjät testaa ne kaikki uutuudet ennen kuin lähtee myymään niitä. Eikö se ole niinku yksi idea kuitenkin tänään myös? Että... On siis kyllä me niinku yritetään tosiaan, niin kuin aiemminkin sanoin, niin aina vastata sitä tuotteiden laatua myöskin sit sillä palveluiden laadulla ja sitä kautta tietysti henkilöstön kompetenssi on tosi tärkeää. Jes. Hyvä. Ei mitään, mä lähden tutustumaan teidän tuotteisiin tuonne muun porukan mukaan. Aina että mä sain ihan vääränväriset vaatteet, koska kaikki muut on punaisissa. Mä jo mielellä että mä sulautuisin vähän paremmin joukkoon. Ei, mutta kiva kun oot täällä. Joo, kiva olla täällä. Ootteko te menossa testaa jotain? Me mennään tuohon, oliko meidän vitonen? Mikä on vitonen? Mennään sinne, alue 3. Kolmoseen. Veikkaan, että meillä on noita puukkasahoja. Puukkasahoja? Joo. Tullaan purkamaan nämä väliseinät pukkosahalla. Sen jälkeen me leikataan timanttisahalla semmonen reikä tohon, roilotetaan, piikataan se auki ja sitten vielä timanttiporalla tehdään läpivienit tohon betoniin. Ja 4 ryhmässä työskennellään tänään tosiaankin. Niin, ja nämä oli just näillä uutuustuotteilla? Uutuustuotteilla, joo. Sulakepalo. No niin, me tuossa naapurissakin. Sulakkeet. Joo, Sari vika. Sä käytit nyt liikaa tehoa. Uudestaan.
kahvitauon onneksi löysin mun vanhan tutukin sentään. Meillä on täällä Vesa. Ja silloin kun mä olin vielä työjohtaja, niin Vesa oli mulle yhtä kuin Hilti. Ei mun tarvinnut soittaa kuin Vesalle. Muistan, kyllä. Mäkin muistan sut. Näin on. Sä olit mulle se Hilti muista. Ei itse asiassa, Vesa on tänään kehuttu sen selän takana aika paljon. Ui kauhean. Tässä nähdään suomalaisen miehen toi vastaanotto positiiviselle palautteelle. Kiitos Vesa. Huhhuh, oli paha päivä. Nyt on piikattu ja sahattu ja mitä kaikkea. Elikkä oli kyllä ihan superhauskaa, että sain kutsun tähän heidän omaan sisäiseen niin kuin, tapahtumaansa. Ja kotimatkalla mietin, että mitä jäi käteen päivästä. Mutta ehkä sitten se, mitä niin kuin, moni muukin yritys vois hyödyntää enemmän, niin se oman henkilöstön osaaminen ja ammattitaito, niin tuolla oli niin kuin, nyt rehellisesti sitä tehtiin, että siellä ne vanhat konkarit kertoi vähän nuoremmalle porukalle, että hei, että tällaista palautetta mä oon saanut mun asiakkailta ja tätä pystyy käyttämään tätä työkalua tohon ja tohon ja tohon niin kuin sovelluksia. Ja sitten tietysti se, että he myös testasivat niitä itse ennen kuin uudet tuotteet tulee myyntiin, niin totta kai se on myös erittäin hyvää asiakastyötä, mutta ennen kaikkea iso peukku siitä oman henkilöstön osaamisen hyödyntämisestä. Tämä oli kyllä niin kuin mahtava juttu ja suosittelen kyllä muillekin miettimään, että miten sitä saisi omasta porukasta sen tiedon parhaiten jakoon sille vähän tuoreemmallekin sukupolvelle. Ei mitään. Tämä päivä oli erittäin hauska ja toivottavasti tulee näitä lisää. Kiitoksia Hiltin porukalle. Moi moi! Tämmöiset vähän niin kuin pehmeämmätkin arvot liittyy aika voimakkaasti tähän tapahtumaan. Meillä on liikkuva työ ja toimitaan koko valtakunnan laajuudelta, niin tämä on mahtava ja kaikille tärkeä päivä sitten nähdä meitä muita punapaitaisia.